No niin, Juha Laaksonen, huomenna Savonlinnan Historic Rally, kauden avaus, ensimmäiset mietteet. Mitäs tässä? Hyviä mietteitä. Uutta autoa lähdetään koittaa, kunhan pojat saa sieltä kulmat kohilleen vielä, niin päästään tästä lähteen. Tavoitteena on huomiselle? Kunhan nyt maaliin päästään, että kaikki on niin uutta ja outoa tuon vehkeen kanssa, että ihmettelen, jos maalin näkee, että puutit pysyy kiinni, mutta se huomenna on viisampia. Kartan lukija Esa Ekola, milläs fiilingillä sitä lähdetään huomenna alkavaan kauteen? No ihan mukavilla fiiliksillä taas päästä kisaamaan ja uusi auto niin tuo vähän uutta tähän hommaan, että viime kausia meni hienosti. Silloin kun kaikki pelasi, niin menestystä tuli, mutta nyt on tietysti ihan eri tilanne, että uusi auto justiin tehty, niin lapsen tautejahan totta kai voi olla, mutta tarviiko Juhaa piiskata pätkällä vauhtiin vai onko se heti ekasta pätkästä lähtien syttyvä mies? Kyllä on syttyvä mies, että kyllähän siinä on ihan niinku osaava kuljettaja, että ajaa todella hienosti etuvetoisella autolla, että tietä luetaan sen mitä pystytään ja hyvä luotto on löydetty kyllä yhdessä tähän hommaan, että kyllä on erittäin pätevä kuljettaja. Ei muuta kuin tuuria huomiseen kilpailuun. Joo, kiitoksia.